tarkastuslennolle ja tarkastuslennon tehtävänä on käydä laskemassa maakunnan kokot sekä lentää Ähtärin keskustan molempien siltoja ylitse. No, Kalle, miltä nyt tuntuu? Väsynyt, mutta onnellinen. Legendaariset sanat. Niin. Joo. Aika viiliä se tulee tuolla. Kyllä se vaan talvella yli puolen tunnin lento, niin palelee. Kyllä, niin se vaan on. Joo, liikaa ei ole kampetta sillä lailla. Se on vähän yksilöllistä. Joo. Tämä tyyneen laskuun tulo, niin sehän on haasteellinen. Niin, se kyllä. Lujaa. Joo. Ja tuossakin oli selkeästi liukas jää.